siinä oli ensimmäinen. Tehtävä tulee mitään parkkipaikkaa. Joo. Se pitää olla laturi näissä hommissa kyllä, että... Oliko se kolmonen, eikö niin? Kolmonen. Täällä on vaan kuvaukset käänti. Joo, koita puhelimeen, mä laitan sut töihin, että sattuu siellä. No niin. Eikö mä laitan sen tästä, kun mä oon vaan paikallinen tätä mulle. Niin vähän aina. Mä käsin sitä rahaa mennä. Lähempiä. Joo. Lähempiä. Niin lähempiä mä käsin sitä rahaa. Mitä rahaa? Mitä rahaa? No niin, mä tässä jo live-katselijoille kerron, että tämä on Baltia-huone, taikka Viro-sanakirjasysteemiä.